Kova kysymys politiikasta nyt heti, eli mitkä on nämä suurimmat ongelmat, suurimmat ratkaisun tarpeet EU:ssa, jotka mainitsit tuossa, että nyt on hankalia aikoja edessä? Varmasti tällä hetkellä se kaikkein vaikea asia kansainvälisesti on tämä turvallisuuspoliittinen tilanne, että kuinka paljon nämä kansainväliset jännitteet on noussut. Erityisesti sen johdosta, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, mutta se on saanut aikaan myös sitten liikehdintää paljon kansainvälisesti, eli nyt kootaan tämmöisiä blokkeja ja samanmielisiä maita siihen omaan joukkoon. Lähi-idän tilanne on todella jännitteinen nyt Hamasin tehtyä terrori-iskuja Israelin ja Israelin vastattua tähän ja puolustettua itseään. Että todella jännitteinen kansainvälinen tilanne, niin se on varmasti se vaikein asia. Tulee olemaan meille seuraavat kuukaudet ja vuodet, ja se näkyy myös talouden puolella. Eli tämmöinen geotalous on noussut aivan uuteen rooliin, se, että haetaan juuri niitä samanmielisiä kumppaneita, joiden kanssa tehdään kauppaa, halutaan vähentää riskejä, siirtää hankinta- ja raaka-ainelähteitä lähemmäs. Ja tämähän on Euroopan unionia todella paljon koskettava asia. Tämä on kyllä kansainvälinen trendi myöskin. Tapahtuu kaikkialla maailmassa, mutta Euroopan unioni myös, erityisesti kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin havahtui todella siihen, että kuinka riippuvaisia me oltiin Venäjän energiasta ja kuinka se teki Euroopan unionin heikoksi suhteessa Venäjään. Ja nythän me ollaan näissä isoissa talouden megatrendeissä, digitalisaatiossa ja vihreässä siirtymässä, me ollaan todella riippuvaisia Kiinan raaka-aineista. Tällä hetkellä mä itse toimin teollisuusvaliokunnan pääneuvottelijana Euroopan parlamentissa uudesta lääkepaketista, ja myös lääketeollisuus on semmoinen, että me ollaan todella vahvasti sidoksissa Intian ja Kiinan tuotantoon meidän lääkkeissä. Eli sen tyyppinen ajattelu on nyt saanut paljon enemmän valtaa ja voimaa myös Euroopan unionissa, että meidän pitää pystyä kasvattaa omaa kapasiteettia kriittisillä alueilla, että me ei voida olla niin riippuvaisia kolmansista maista. Että kyllä se on nimenomaan nämä geopoliittiset jännitteet, kansainvälisten jännitteiden kasvu, turvallisuuden takaaminen tässä tilanteessa ja sitten myös tämä, että miten me pärjätään kansainvälisessä kovenevassa talouskilpailussa ja teknologiakilpailussa. Ja toki ilmastonmuutos, kaikkia koskettava erittäin iso asia, joka näkyy joka päivässä elämässä myös. Henna Virkkunen, eurovaaliehdokas, vieraili Kalliomäki podcastissa. Me keskusteltiin noin tunnin ajan asioista, jotka vaikuttavat tavallisen suomalaisen ihmisen elämään. Tulisiko meidän olla omavaraisempia lääkkeissä, energiassa tai vaikkapa sähköautossa käytettävissä harvinaisissa metalleissa? Tulisiko valtioilla olla oikeus käyttää tekoälyä tarvittaessa väliaikaisesti terrori-iskujen estämiseen? Minkä verran somejättien tulisi rajoittaa käyttäjiensä julkaisemaa sisältöä, sanan vapaus vastaan virheellisen tiedon levittäminen? Ajat on muuttunut, näistä asioista päätetään nykyään europarlamentissa. Me käytiin avoin keskustelu Hennan kanssa näistä tärkeistä asioista, jotka on pohjimmiltaan arvovalintoja. Kiitos Hennalle podivierailusta, nauttikaa mielenkiintoisesta jaksosta. Henna Virkkunen, Kalliomäki podcast. Tervetuloa Henna tänne juttelemaan someyleisölle. Kiitos paljon. Podi nauhoitetaan nyt maanantaina, mikäs päivä nyt onkaan. 23. päivä. Ja noin viikon päästä tästä saat virallisesti europarlamenttivaaleissa ehdokkaana. Mikä sai lähtemään vielä ehdokkaaksi? Sä oot jo kokenut sen, sä oot kokenut kansanedustajan, ministerin uran, paikallispolitiikan. Mikä on sun drive? Euroopan unionin päätöksenteko on tietenkin sellaista varsin pitkäjänteistä työtä, että siellä kyllä on hyötyä siitä, että jos on poliittista kokemusta ja jos on niitä kontakteja ja vaikuttamisen verkostoja. Ja kyllähän ne vuosien mittaan siellä kertyy tietenkin enemmän, että mulla tulee nyt 10 vuotta täyteen ensi kesänä sitten Euroopan parlamentissa ja mä koen, että mä oon saanut semmoista osaamista ja vaikuttamisen verkostoja, joita kannattaa hyödyntää myös tulevalla aika vaativalla kaudella, että me tiedetään, minkälainen maailman tilanne tänä päivänä on ja monenlaiset jännitteet on noussut, että kyllä tarvitaan semmoisia osaavia aktiivisia edustajia Suomesta. Mutta sitten totta kai on se pitkä sitoumus sitten, että mä oon itse nyt 17 vuotta ollut reissutyössä ensin kansanedustajana, sitten ministerinä nyt Euroopan parlamentissa. Että totta kai siitä pitää sitten myös miettiä, että kyllähän se on aikamoista kulkemista se oma elämä. Miten hyödynnät muuten noi matkat, lennot tai junamatkat? Kaikkein mieluiten mä matkustan junalla. Se on mun semmoinen lempikulkuneuvo, mutta se ei tietenkään onnistu sitten, kun mä matkustan Brysseliin tai Strasbourgiin viikoittain, että sitten on lentomatkoja. Se on mulle semmoista toimistoaikaa, että mä teen tosi paljon silloin, kirjoitan, luen, vastaan sähköposteihin, eli se on mulle semmoista toimistotyöaikaa. Joo.
Tuossa kurkkasin sun sivuja hennavirkkunen.fi. Täällä sanottiin, että Henna, olen kaurapuurolla kasvanut Euroopan uudistaja. Ja kysytään tähän väliin, että mitä söit aamupalaksi tänään? Itse asiassa mä en ole muuten tänään syönyt aamupalaa vielä ollenkaan. Mä oon juonut tänään varmaan 3-4 kuppia kahvia. Eli se on semmoinen, mitä tulee kyllä tehtyä vähän liikaa. Eli suomalaisethan on maailman suurimpia kahvijuojia. Ja mä oon kyllä yksi tekijä varmaan, joka pitää Suomen tilastoja siinä yllä, että kahvia tulee juotua aika paljon. Mutta siis yleensä mä syön aamulla itse asiassa rahkaa ja marjoja. Ja sitten kaurapuuroa mä monesti syön vasta illalla. Tuommoisia sali-ihmisen ruokia. Mainitsit, että täällä myöskin kurkin tuossa eilen, niin sä oot ratsastusta harrastanut paljon ja juoksu on sulle tärkeä laji. Niin tuleeko vielä ratsastettua? Joo, kyllä itse asiassa mä menen varmaan tänäänkin ratsastamaan. Et mulla on 4 suomenhevosta, jotka on semmoisia ravihevosia, mutta sillä yhdellä tammalla mä käyn sitten ratsastelemassa kerran pari viikossa, että silloin kun mä oon Suomessa, että se on tuossa Laukaassa. Että mä oon itse ratsastanut ihan 5-vuotiaasta asti ja nuorempana ratsastin kilpaakin, mutta nyt se on sitten semmoinen harrastus, että silloin tällöin harrastan, mutta kyllä se on mulle niin kuin tärkeä osa mun elämää on nämä mun hevoset. Koetko, että tämmöiset liikunnalliset ja keholliset ja aika motoriset harrastukset vaikuttaa jollain tavalla sun ajatteluun? Mä oon itse tanssija ja huomaan sieltä joitakin juttuja välillä, että ne jotakin aiheuttaa musta muissakin tekemisissä sitten kuin siinä itse lajissa. No oikeastaan se syy, minkä takia mä harrastan liikuntaa, on se, että mä saan siitä sitten niin paljon energiaa ja voimaa siihen mun jaksamiseen. Ja se on mulle aika tärkeä osa myös sillai rentoutua ja ehkä nollata vähän päätä, että mä harrastan kestävyysliikuntaa ja mulle semmoiset just pitkät juoksulenkit, pitkät pyörälenkit, tämän tyyppiset on hyvin niin rentouttavia myöskin, että mä oon semmoinen kestävyysurheilija selvästikin ja tykkään siitä paljon, mutta se on myös se keino, mitä mä haluan pitää itseni sitten hyvässä työvireessä ja haluan pitää niin kuin mielen ja kehon tasapaino sillä tavalla. Kyllähän noi tuommoista politiikka ja aktiivisuus esimerkiksi liitoissa tai järjestötyössä, niin se voi olla myöskin aika kuluttavaa, mitä on itse seurannut tuolta, niin siinä varmaan kestävyyttä tarvitaankin tuossa pitkällä uralla myöskin, että oletko huomannut itse sen, että tuolla politiikan piireissä aika moni harrastaa jonkinlaisia kestävyyslajeja tai joukkuelajeja. Sinkku vähän kertoi tästä tuossa, kun oli vierailmassa täällä. Joo, ei kaikki varmaan harrasta ollenkaan tarpeeksi liikuntaa. Meistä mehän tiedetään, että me suomalaiset aikuiset eikä nuoretkaan harrasta terveyden kannalta tarpeeksi liikuntaa, mutta totta kai se on kyllä todella tärkeä osa sitä omaa jaksamista, että miten pystyy myös tekemään hyvin sitä työtä ja miten jaksaa henkisesti ja fyysisesti, niin silloin on kyllä tärkeää se, että huolehtisi siitä riittävästä liikunnasta ja lihaskunnosta. Ja mulle se on myös sen takia tärkeää, että kun mä matkustan paljon, niin kuin todettiinkin, niin mä ajattelen, että sillä lailla paremmin ehkä sitten pystyy sitä jatkuvaa tavallaan aikaeroon sopeutumista, mitä viikoittain tehdään. Se on vain tunnin verran suuntaan ja toiseen, mutta koko ajan on pikkusen kello liikkeessä siinä mielessä ja sitten on paljon matkustamista, niin kyllä ne on semmoiset, mitä mä ajattelen, että ne on oman työkunnon kannalta todella tärkeät asiat. Ensimmäinen on se, että nukkuu riittävästi, koska sehän on se, mistä ihmiset aina ensimmäisenä tinkii, kun on kiirettä, niin sitä unesta ruvetaan tinkimään ja sitten se aiheuttaa monenlaisia ongelmia. Että se, että pystyisi saamaan riittävästi unta. Mullahan tulee työn takia tulee pari lyhyttä yötä joka viikko matkustuksen takia, mutta sitten mä yritän niitä kompensoida mahdollisimman hyvin. Sitten toinen on se ruokavalio, että söisi säännöllisesti, terveellisesti päivän mittaan. Siitä ei saisi lipsua, että ei saisi mennä liian pitkäksi sitten ne ruokavälit. Ja sitten se, että liikuntaa keskimäärin se tunti olisi hyvä päivässä harrastaa. Että mullakin se menee kyllä niin, että mulla viikonloppuihin aika paljon kasaantuu ne liikunnat, koska sitten just matkustamisen takia ei ole mahdollisuutta joka päivä harrastaa. Kova kysymys politiikasta nyt heti, eli mitkä on nämä suurimmat ongelmat, suurimmat ratkaisun tarpeet EU:ssa, jotka mainitsit tuossa, että nyt on hankalia aikoja edessä? Varmasti tällä hetkellä se kaikkein vaikea asia kansainvälisesti on tämä turvallisuuspoliittinen tilanne, että kuinka paljon nämä kansainväliset jännitteet on noussut.
erityisesti sen johdosta, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, mutta se on saanut aikaan myös sitten liikehdintää paljon kansainvälisesti, eli nyt kootaan tämmöisiä blokkeja ja samanmielisiä maita siihen omaan joukkoon. Lähi-idän tilanne on todella jännitteinen nyt Hamasin tehtyä terrori-iskuja Israelin ja Israelin vastattua tähän ja puolustettua itseään. Et todella jännitteinen kansainvälinen tilanne, niin se on varmasti se vaikein asia. Tulee olemaan meille seuraavat kuukaudet ja vuodet, ja se näkyy myös talouden puolella. Eli tämmöinen geotalous on noussut aivan uuteen rooliin, se, että haetaan juuri niitä samanmielisiä kumppaneita, joiden kanssa tehdään kauppaa, halutaan vähentää riskejä, siirtää hankinta- ja raaka-ainelähteitä lähemmäs. Ja tämähän on Euroopan unionia todella paljon koskettava asia. Tämä on kyllä kansainvälinen trendi myöskin. Tapahtuu kaikkialla maailmassa, mutta Euroopan unioni myös, erityisesti kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin havahtui todella siihen, että kuinka riippuvaisia me oltiin Venäjän energiasta ja kuinka se teki Euroopan unionin heikoksi suhteessa Venäjään. Ja nythän me ollaan näissä isoissa talouden megatrendeissä, digitalisaatiossa ja vihreässä siirtymässä, me ollaan todella riippuvaisia Kiinan raaka-aineista. Tällä hetkellä mä itse toimin teollisuusvaliokunnan pääneuvottelijana Euroopan parlamentissa uudesta lääkepaketista, ja myös lääketeollisuus on semmoinen, että me ollaan todella vahvasti sidoksissa Intian ja Kiinan tuotantoon meidän lääkkeissä. Eli sen tyyppinen ajattelu on nyt saanut paljon enemmän valtaa ja voimaa myös Euroopan unionissa, että meidän pitää pystyä kasvattamaan omaa kapasiteettia kriittisillä alueilla, että me ei voida olla niin riippuvaisia kolmansista maista. Että kyllä se on nimenomaan nämä geopoliittiset jännitteet, kansainvälisten jännitteiden kasvu, turvallisuuden takaaminen tässä tilanteessa ja sitten myös tämä, että miten me pärjätään kansainvälisessä kovenevassa talouskilpailussa ja teknologiakilpailussa. Ja toki ilmastonmuutos, kaikkia koskettava erittäin iso asia, joka näkyy joka päivässä elämässä myös. Mä kurkin sun kotisivuilta täältä, että olet päässyt neuvottelemaan EU:n lääkelainsäädännön pakettia, eli olet ihan siellä ytimessä. Haluatko kertoa tuosta hieman, että mitä siellä olet neuvottelemassa tarkemmin? Euroopan komissio on esittänyt nyt lääkelainsäädäntöä uudistusta, joka on merkittävä uudistus 20 vuoteen, mitä on esitetty EU-tasolla. Ja toki tässä on tavoitteena ennen kaikkea se, että voitaisiin turvata turvalliset lääkkeet kaikille Euroopassa. Et meillä on aikamoisia vaikeuksia lääkkeiden saatavuudessa. Tällä hetkellä usein on näitä toimituskatkoja Suomessakin, näistä usein uutisoidaan. Ja se pitkälti johtuu just siitä, että meillä on mennyt hyvin pitkäksi nämä tuotantoketjut ja Kiinassa tuotetaan pääosa näistä ainesosissa ja merkittävä osa näistä lääkkeistä sekä Intiassa että Kiinassa. Eli nyt arvioidaan sitä, että mitä Euroopan unionin pitäisi pystyä itse enemmän tuottamaan. Ja samoin on tärkeää huolehtia Euroopan unionin omasta kyvystä innovaatioihin, tutkimukseen, tuotekehitykseen lääketeollisuudessa, koska Eurooppahan on perinteisesti ollut tässä hyvin vahva, mutta nyt USA ja Kiina on koko ajan vahvistanut omaa rooliaan. Ja tietysti jos me jäädään jälkeen siinä, että me ei pystytä tuottamaan yhtä tehokkaita, hyviä lääkkeitä Euroopassa, sillä on kansanterveydelliset vaikutukset totta kai Euroopassa, mutta se vaikuttaa myös isosti sitten teollisuuteen ja meidän riippuvuuksiin. Puhutaanko tässä nyt pelkästään sitä tuotantovaiheesta vai onko myös se ihan varsinainen tuotekehitys yhteydessä siihen? Lääketeollisuudessahan nämä on hyvin tiiviisti kytköksissä toisiinsa, että missä tehdään tutkimusta, tuotekehitystä, innovaatioita, niin se ei usein voi olla hirveän kaukana sit siitä tuotannosta myöskään. Että kyllä tässä puhutaan siitä koko ketjusta. Ja todella paljon halutaan nimenomaan vahvistaa nyt Euroopan omaa kykyä tutkimukseen, tuotekehitykseen, innovaatioihin siihen, että miten saataisiin nopeammin uusia lääkkeitä myös kansalaisten saataville kaikkialla Euroopassa. Juuri näin. Onko EUlla jonkinlainen terveysunioni? Mitä se tarkoittaa? Semmoista kyllä yritetään viedä koko ajan tässä eteenpäin, koska erityisesti koronapandemia-aikaa havahduttiin siihen, että kuinka ongelmallista se on, jos kaikki jäsenmaat toimii yksin tässä, että meidän pitää yhdistää voimia ja pyrkiä juuri esimerkiksi tässä tutkimus- ja innovaatiopuolessa, tällä oli iso merkitys silloin, kun pystyttiin investoimaan isosti näihin koronarokotteisiin ja hankkimaan niitä yhdessä, mutta kyllä kaiken kaikkiaan halutaan myös vahvistaa tätä ajatusta siitä, että enemmän toimitaan terveyspolitiikassa yhdessä, mutta jos puhutaan vaikka lääkkeistä, niin sitten siinä heti kyllä asettaa aina rajoituksia se, että jokaisessa maassa on hirveän erilainen järjestelmä siitä, että miten korvataan erilaisia lääkkeitä, että mikä se korvattavuus on ja sitten sillä on vaikutuksia siihen, että mitä lääkkeitä kansalaiset pystyy sitten käyttämään ja miten niitä tulee sinne markkinoille. Eli kyllähän tässä yritetään edistää tämmöistä eurooppalaista sisämarkkinaa, mutta silti jokaisen maan näistä omasta
ikään kuin järjestelmästä riippuen, niin tässä on jonkin verran näitä esteitä tulee olemaan jatkossakin. EU on todella mielenkiintoinen just tässä, että meillä on tavaraliikkuvuus, ihmisten liikkuvuus, meillä on osalla jäsenmaista yhteinen valuutta. Ja kun nämä on, niin se ajaa kohti sitä, että saataisiin myös noilla muilla alueilla syvennettyä sitä integraatiota. Mikä on sun näkemys ylipäänsä tähän, että missä menisi raja, että integroidumme liikaa, milloin integroidumme liian vähän? Tämä on kuuma puheenaihe. Joo, kyllähän se kaikkein tärkein peruslähtökohta on juuri tämä ihmisten, tavaroiden, palveluiden vapaa liikkuvuus. Näiden pitäisi pystyä liikkumaan yli rajojen esteittä meidän 450 miljoonaa ihmisen alueella. Mutta sitten juuri usein, jos tullaan tämän tyyppisiin asioihin kuin vaikkapa koulutusjärjestelmä, se on eri maissa erilainen juuri johtuen monesti niistä omasta kansallisesta historiasta ja kulttuurista. Ja sehän on esimerkiksi sellainen alue, mikä on jäsenmaiden omassa kompetenssissa. Mutta siinäkin on koko ajan paineita vähän tuoda enemmän yhtenäisyyttä siihen, koska silloin kun on tavoitteena se, että ihmisten pitäisi pystyä liikkumaan vapaasti työn mukana ympäri Eurooppaa, niin jos on hirveän erilaiset koulutusjärjestelmät eri maissa, niin kyllähän se vaikeuttaa sitä, että jos ei tunnisteta ja tunnusteta erilaista osaamista ja tutkintoja, että tätä puoltahan yritetään muun muassa koko ajan viedä paremmin eteenpäin. Sitten semmoinen alue selvästi, mikä on kansallisesti päätettävää asiaa on just erilaiset sosiaaliturvaan liittyvät kysymykset ja monesti myös juuri tämä terveydenhuoltojärjestelmä on järjestetty eri tavalla eri jäsenmaissa. No semmoinen, mikä on sitten jäsenmaiden ihan omaa päätöksenteon ydintä, on just tämä ulko- ja puolustuspolitiikka ja sehän on semmoinen, mistä on nyt viime vuosina keskusteltu tosi paljon, koska kun tulee kansainvälisiä kriisejä, niin Euroopan unionin on usein vaikea toimia yhtenäisesti ja nopeasti, koska aina jos tehdään ulkopolitiikan päätöksiä, niin kaikkien jäsenmaiden täytyy olla täysin yksimielisiä. Ja useinhan siellä on sitten muutama jäsenmaa, jotka ei ole ihan samalla kannalla, ja se sitten jarruttaa sitä yhtenäistä päätöksentekoa. Ja se on ollut nyt paljon esillä, muun muassa kun on päätetty Venäjän sanktioista, mistä on yllättävän hyvin pystytty nyt päättämään. Kuitenkin jo 11 pakotekierrosta on asetettu, mutta kyllähän niissä aina sitten on jouduttu just käymään sitä keskustelua, että joku jäsenmaista on kokenut, että jotkut sanktiot on hankalia ja halunnut niitä jarruttaa, ja ei ole pystytty toimimaan niin tehokkaasti kuin olisi pitänyt. Tähän liittyy oikeusvaltioperiaate. Kuinka paljon EU:n sun mielestä on hyvä pystyä käyttämään valtaa silloin, jos joku jäsenmaa alkaa lipsua oikeusvaltion periaatteista? Tässä me tarvitaan kyllä jatkossa enemmän keinoja, mitä meillä tällä hetkellä on. Et meillähän nyt muutama vuosi sitten, vuoden 2021 alusta, tuli mahdollisuus käyttää tätä rahavääntömomenttia tässä, eli rahahanaa pystyttiin laittamaan kiinni semmoiselta jäsenmaalta, joka rikkoo EUn oikeusvaltioperiaatteita sillä tavalla, että tämä korruptio vaaransi EU-varojen käytön. Ja tätähän nyt on sovellettu Unkariin, tätä pykälää. Eli Unkarilta on jäädytetty nämä useampi 10 miljardia EU-tukia sen vuoksi, että epäillään, että korruption johdosta ne eivät tulisi oikein käytettyä. Mutta kyllä enemmän tarvitaan tähän jatkossa myös keinoja, että miten me voitaisiin paremmin varmistaa se, että juuri demokraattiset oikeudet, sananvapaus, medianvapaus, oikeuslaitoksen riippumattomuus, vähemmistöjen oikeudet, tämän tyyppiset EU:n perusperiaatteet, että ne toteutuu siellä jäsenmaissa. Että tähän meillä ei ole tarpeeksi tällä hetkellä vielä keinoja Euroopan unionin, ja niitä täytyy meidän sääntöihin lisätä. Erityisesti ajattelen, että tällä hetkellähän Euroopan unionilla on kova paine laajentua aika nopeasti. Eli tämä geopoliittiset jännitteet on lisännyt painetta tähän nopeaan laajentumiseen. Et nyt kun haetaan niitä samanmielisiä maita, niin Euroopan unionille on tärkeää se, että Länsi-Balkanin maat, Ukraina, Moldova, nämä maat, jotka on suuntautunut Euroopan unioniin, jotka haluaa demokratiaa ja vapautta, että niillä on mahdollisuus päästä Euroopan unionin jäseneksi. Mutta tällä hetkellä nämä jäsenmaat tai hakijamaat ei ole vielä tähän valmiita, eli ne ei vielä täytä näitä kriteerejä, mutta myös Euroopan unioni pitää itse pystyä uudistumaan, että me voidaan toteuttaa tämä laajentuminen. Että juuri tuo, mihin viittasit, esimerkiksi tämä oikeusvaltioperiaatteen demokratian varmistaminen, niin meillä täytyy olla siihen paremmat välineet ennen kuin voidaan ottaa lisää jäsenmaita. Minkälaisia vastalauseita kuulet tuolle väitteelle tai tälle mielipiteelle, tai jos sun pitäisi itse nyt opponoida itseäsi ja puolustaa sitten sitä, että ei integroiduta näin paljon tai ei anneta näin paljon valtaa EUlle, niin mitkä olisi ne tärkeimmät vastaväitteet sitten?
Mun mielestä Euroopan unionin päätöksentekoa kannattaa käyttää kaikissa niissä politiikan lohkoissa, missä me saadaan enemmän aikaan yhdessä kuin se, että me saataisiin yksin toimia. Että kaikki ne, missä me ollaan vahvempia niin, että kaikki EU-maat toimii yhdessä, niin semmoisissa asioissa kannattaa siirtää sitä päätösvaltaa yhteisesti päätettäväksi. Että kyllähän me itse ollaan edelleenkin niistä asioista päättämässä, että sekä meidän Euroopan parlamentin jäsenet, jotka edustaa suomalaisia, että sitten Suomen hallitus myöskin siellä jäsenmaiden joukossa. Eli kyllä me itse osallistutaan siihen päätöksentekoon, että ei me sillä lailla luovuteta sitä itseltämme pois, mutta se on sitten semmoinen teema, mistä päätetään yhdessä muiden kanssa. Ja totta kai sitä kannattaa koko ajan arvioida, että mitkä on semmoisia, missä me saataisiin parempia tuloksia aikaan. Et tyypillisestihän juuri nämä ympäristöpolitiikan asiat on semmoisia, mitkä on noussut viime vuosina todella paljon esiin ja erilaiset, lähinnä juuri ilmastonmuutokseen, biodiversiteettiin liittyvät asiat, että niissä jokainen jäsenmaa yksin olisi niin kovin pieni toimija, että siinä on haettu muun muassa semmoista isompaa hartiaa sit sille, että saataisiin oikeasti vaikuttavuutta aikaan. Kyllä EUlla on yllättävän paljon vaikutusvaltaa. Jos katsoo, kuinka paljon EU voi säädellä markkinoita, nyt esimerkiksi Apple oli pakotettu tämä USB-C-kaapeli, aika iso vaikutusvalta, mutta semmoinen vaan tulee ja nyt kaikki voi ladata näitä kännyköitä samoilla kaapeleilla. Nyt Elon Musk otti vahvasti kantaa, että harkitsee, että X eli entinen Twitter jättäisi EU:n markkinan, jos säädökset ovat liian tiukat hänen mielestään. Huomasitko uutisen ja mitä ajatuksia se herätti? Huomasin jo tämän uutisen ja tämä ei ole mitään ihan uutta ja yllättävää, että aika usein nämä amerikkalaiset digijätit sanoo näin eri tilanteissa, että he lähtevät EU-markkinalta, jos tämä menee liian tiukaksi tämä sääntely. Euroopan unionissa on 450 miljoonaa asukasta. Tämä on erittäin mielenkiintoinen markkina-alue näille amerikkalaisille digijäteille. En usko, että kovinkaan helposti näistä yksikään lähtee Euroopan unionista pois. Mutta Elon Musk tietysti reagoi tähän digipalvelusäädökseen, missä olen muuten ollut yksi EU-parlamentin neuvottelija, mikä astui voimaan näiden digijättien osalta nyt elokuussa. Eli siinä edellytetään, että nämä hyvin isot digijätit, joilla on yli 45 miljoonaa käyttäjää Euroopan unionin alueella, eli yli 10% EU-kansalaiset käyttää näitä. Ne on velvoitettu nyt entistä enemmän avaamaan näitä omia algoritmejaan, avaamaan omaa dataansa tutkijoille ja viranomaisille, lisäämään läpinäkyvyyttä niiden sivuille. Niillä on velvollisuus myös tehdä enemmän tämmöistä omaa riskinarviointia omista systeemisistä riskeistään. Niillä on velvollisuus ottaa laittomat tuotteet, palvelut, sisällöt välittömästi alas omilta sivuiltaan. Eli nyt on tiukemmin paalutettu se periaate näille internetjäteille myöskin, että se mikä on laitonta eurooppalaisissa yhteiskunnissa muutenkin, se on laitonta myös netissä. Eli internet ei ole mikään villilänsi Euroopan unionissa, missä voi toimia omilla säännöillään. Et aika pitkäänhän me yritettiin toimia tämmöisellä code of conduct-periaatteella näiden digijättien kanssa, eli sovittiin yhteisesti siitä, että miten torjutaan laitonta sisältöä, vihapuhetta, propagandaa, mutta sillä ei päästy tarpeeksi pitkälle, ja nyt on sen takia ihan selvästi lainsäädäntöön paalutettu nämä periaatteet. Mun mielestä Twitter, Facebook, Instagram aika hyvin pystyy tämmöisen tavallisen käyttäjän näkökulmasta ainakin tällä hetkellä näitä toteuttaa, että mä oon itse tehnyt näille useita pyyntöjä ja valituksia melkein viikoittain erilaisista, mitä internetissä tulee. Ja mun mielestä he on hyvin nopeasti ottanut niitä kyllä alas ja poistanut. Mutta tietysti tämä on ihan tosi massiivinen tämä haaste, että viime viikolla, kun Hamas iski Israeliin, niin esimerkiksi TikTokin piti poistaa 500 000 posteusta niin kuin Hamasiin liittyen. Että tämä on todella iso tämä informaatio, sodankäynti, tämä propaganda, disinformaatio, mitä levitetään näillä alustoilla, mutta niillä on nyt velvollisuus enemmän ottaa tästä itse vastuuta, että sananvapauden nimissä ei voi levittää mitä tahansa internetissä. Tämä aihe menee tosi lähelle itseäni podcastaajana. Tästä onkin ollut keskustelua, että minkä verran podcasteja tulee rajoittaa tai säädellä. Voin sanoa, että nämä on todella tärkeitä juttuja tässä ratkaistaan, koska tuossa on kamera, tässä on mikrofoni, mikään iso yhtiö ei mua säätele, sen voi tehdä ainoastaan lainsäädännöllä. Ja täällä Jyväskylässä suurin osa kuulijoista ja nyt muutamassa Suomen isoimmassa kaupungissa, niin tämä on niin suoraa vaikuttamista, että jos tätä säädellään, niin siinä pitää olla tosi tarkkana, koska silloin myöskin
kajotaan siihen kaikista periaatteessa suorimpaan vaikuttamiseen sen jälkeen, että menisi tuohon torille Lutakon satamaan huutelemaan. Eli isoja kysymyksiä. Joo, ja tämä on oikeastaan hyvä metafora, tämä Lutakon satama, koska sitten samaan aikaan, kuitenkin kun asetettiin näitä tiukempia vaatimuksia näille alustoille, huolehtia siitä, että niiden alustoilla ei levitetä laittomuuksia, niin tuli myös lisää oikeuksia käyttäjille. Et myöskään käyttäjien suhteessa ne alustat ei saa toimia mielivaltaisesti. Et jos sieltä blokataan sun sisältöä pois tai sun sivu poistetaan, niin sun pitää saada siitä välittömästi tieto ja myös tieto siitä, että mistä syystä näin on tehty ja myös tieto, mihin tästä voi valittaa. Koska tämmöistä myös tapahtuu, että joidenkin käyttäjien yhtäkkiä joku käyttäjätili on niin kuin suljettu, eikä siitä saa mitään tietoa, että miksi näin on tapahtunut. Ja monesti siihen voi liittyä myös jotain, esimerkiksi tiedän, että vaalien alla ihan tavallisen kuntavaaliehdokkaan sivut, vaikka yhtäkkiä oli suljettu Facebookissa, mikä ei ole, hän ei ollut mikään vihapuhuja, vaan hyvin tämmöinen maltillinen henkilö. Ja hän ei saanut mitään tietoa, että miksi näin oli. Ja kun oli nuori ehdokas kyseessä, hän oli ajatellut, että hän kertoo siitä kampanjastaan sitten siellä sosiaalisessa mediassa ja se ei sitten onnistunutkaan. Tai että suomalainen olympiahiihtäjä kertoo olympialaisten alla, että yhtäkkiä Instagram oli poistanut hänen sivunsa juuri olympialaisten alla ja hänellähän oli ajatuksia sponsoreiden suhteen. Tietysti, että olympialaisten aikaan tuodaan yhteistyökumppaneita esiin siellä Instagram-sivulla ja yhtäkkiä hänellä ei ollut sitä sivua ja hän ei saanut mitään yhteyttä sinne, että miksi näin on toimittu. Eli tällainen katsotaan myös, että tänä päivänä nämä somealustat on ikään kuin julkista tilaa. Et sillä tavalla pitää myös sananvapauden toteutua ja mielivaltaisesti ei saa poistaa sieltä myöskään jotain postaajaa sen takia, että se on näillä internet-alustoilla on tänä päivänä todella suuri yhteiskunnallinen ja taloudellinen valta ja sen takia niiden täytyy myös tarkemmin olla lainsäädännön piirissä. Tämä on mahtavaa seurata tätä, kuinka tämä ihmisten tietoisuus ja tämä julkinen keskustelu tästä asiasta etenee. Aina me saadaan joku innovaatio tai joku muutos tulee maailmalla. Sitten alkaa olemaan sen käyttöönottovaihe ja sitten aletaan pikkuhiljaa tajuamaan, että minkä verran tätä täytyy säädellä tai ei. Todella isoja kysymyksiä. Joo, tämähän on ollut mulle itselleni semmoinen oikeastaan isoin urakka melkein tuolla Euroopan parlamentissa juuri tämä digitaalisten alustojen säätely. Että mähän en ole itse mikään todella suuri jotenkin säätelyn kannattaja sillä tavalla, että mä koko ajan haluan varoa sitä, että me ei ylisäädeltäisi meidän markkinaa ja varsinkin digitaalista markkinaa, että me oltaisiin kilpailukykyisiä. Mutta sitten kuitenkin pitää huolehtia myös semmoista reilusta kilpailusta, reilusta markkina-asemasta. Nythän siitä on ehkä myöhäistä puhua näiden digijättien osalta, koska nehän on monopolin omaisessa asemassa niin kuin kaikkialla maailmassa nämä tietyt amerikkalaiset toimijat ja yksi kiinalainen ehkä. Niin mutta pitää yrittää luoda sitä reilua pelikenttää, että ne ei väärällä tavalla käytä sitä isoa määräävää markkina-asemansa ja siihen on tämä toinen, tämä Digital Markets Act puolestaan, missä yrittää huolehtia tästä kilpailuulottuvuudesta, mutta sitten sisältöpuolella myöskin, että täytyy noudattaa näitä meidän pelisääntöjä. Että näillähän on valtavan iso valta myös siihen, että minkälaiseksi se ihmisten yhteiskunnallinen ajattelu tulee muodostumaan, koska todella monissa EU-maissa ihmiset seuraa esimerkiksi mediaa, oikeastaan vain sosiaalisen median kautta. Eli silloin ne on ne sosiaalisen median algoritmit, mitkä päättää, että mitä uutisia ihmiset näkee, mitkä on tärkeitä asioita. Ne ei ole enää toimittajan valitsemia, ikään kuin, niin kuin uutistoimituksessa toimittajat valitsee journalistisen perusteet, että nämä on nyt tärkeitä asiat, mitkä sun pitää tietää. Mutta ne onkin sitten somealusta omilla kaupallisilla periaatteillaan tarjoaa niitä, että mitkä on tärkeitä asioita. Se vaikuttaa tällä hetkellä musiikin tekijöihin. Ihmiset käyttää striimauspalveluita. Se striimauspalvelu päättää periaatteessa. Se suosittaa ja tarjoaa sulle, että kuuntele näitä. Eli se ei mene, toki radiokanavatkin on tänä päivänä erittäin tiukan niin kuin konseptilistan alasia, että mitä siellä soitetaan, on nämä hyvin tiukat soittolistat, mutta kuitenkin se ei mene sillä tavalla, että niitä ikään kuin jollain kulttuurisin perustein ihmiset valitsisi, vaan se on sitten tätä kaupallista toimintaa, kun tähän yhdistetään tekoäly, niin tällä voi olla sitten hyvin isoja vaikutuksia. Näitä pitää seurata tietenkin koko ajan. Kyllä, itse on sitä sukupolvea, joka on alkanut kuuntelemaan noin 10 vuotta sitten tosi paljon podcasteja, pääasiassa amerikkalaisia. Ja ajan kanssa mä huomasin, että mä ajattelen niitä ajatuksia, mitä he esittävät. Toki mulla voi olla sitten 2 podcastajaa, jotka jonkin verran kilpailevat ja mun pitää sitten päättää. Se on ihan ok. Ja
myöskin mä ostan niitä tuotteita, mitä sieltä mainostetaan. Vaikka mä tiedostan sen, että hei, tämä tyyppi mainostaa sitä, niin silti mä haluan ostaa sitä tuotetta. Eli ajat on muuttuneet. Sä oot ihan nyt näiden uhri. Mä oon täysin echo chamberissa ja täällä kaikukopassa vaan mietin saman porukan ajatuksia. Kyllä näillä on vaikutuksia siihen maailmankuvaan tietysti. Mitä. Ja kyllä sit, toisaalta mä haluan kyllä koko ajan muistuttaa sit sitä, että kun mä oon paljon tämän digitaalisen lainsäädännön kanssa koko ajan tekemisissä, ja nyt puhutaan erittäin paljon siitä, että miten me torjuttaisiin tätä disinformaatiopropagandaa. Siitähän meillä on disinformaatiosta, meillä on näiden isojen digijättien kanssa on just tämmöinen yhteinen sopimus, että miten ne yrittää itse estää, koska sehän on vähän semmoinen, se ei ole suoraan laitonta sisältöä välttämättä, mutta se ei ole niin kuin paikkansa pitävää, se on disinformaatio. On kyseenalaista, että siellähän on tullut lisää mahdollisuuksia just liputtaa sitä sisältöä niille, eli sitten käyttäjät merkkaa ja he tarkastaa niitä, että heillä on joko toimittajia tai vapaaehtoisia kansalaisjärjestöjä joitain ja sitten tietysti omia työntekijöitä, jotka käy niitä sisältöjä läpi, mutta haluan koko ajan painottaa sitä, että meidän on tärkeä huolehtia siitä, että ihmisillä itsellään on riittävä lukutaito, ihmisillä itsellään on riittävät digitaaliset taidot, että meillä on laadukas, vapaa media jäsenmaissa, että ihmisillä on kykyä itsellä kriittisesti arvioida siitä tietoa ja ympäristöä ja maailmaa. Että me ei voida ajatella, että me jotenkin tuolla digitaalisessa maailmassa suojellaan ihmisiä niin kuin kaikelta. Totta kai laittomuudet on sieltä poistettava, mutta ihmisillä pitää itsellä myös olla kyky semmoisen kriittiseen analyyttiseen ajatteluun. Ja sen takia tämä hyvän yleissivistyksen lukutaidon digitaitojen merkitys on niin iso. Juuri noin, ja se, miten mä oon itse tehnyt, on esimerkiksi Reddit-alustalla. Mä seuraan siellä vaikkapa jotain hyvin oikeistolaista ja hyvin vasemmistolaista foorumia. Molempiin mä pystyn siellä itse kirjoittamaan ja ottaa kantaa, katsoa, mitä mulle vastataan. Ja molemmista mä näen perusteltuja, linkattuja väitteitä sieltä eri asioista. Oli sitten vaikkapa työmarkkinat tai verotus, niin mä pystyn valita sieltä sitten, et lopulta sen oman maailmankuvan, joka on jossain määrin koetellumpi. Itse näen tämän tosi hyvänä. Tämä on periaatteessa niin kuin kilpaileva tämmöiselle valtamedialle, että mä katsoisin aina vaikka ne 10 uutiset ja A-studion. No sielläkin tulee niitä kilpailevia väitteitä eri poliitikoilta, mutta kuitenkin se on kaikki mennyt sen Ylen tai HSN tai muun ison median läpi. Niin tällä tavalla mä pääsin suoraan sinne alkulähteelle, jossa nämä eri foorumiosallistujat pystyy kaikki kertoa mulle maailmankuvansa, mun tehtävä on sitten kilpailuttaa ne. Toki siitä mä oon huolissaan, jos joku ihminen ottaa vaan jonkun yhden, eikä saa ikinä kuulla niitä muita. Kasvaisi vaikkapa punaisessa osavaltiossa, tämän kuvittelista, en tiedä kuinka paljon Amerikassakaan tätä, mutta sovitaan, että Suomessa olisi vaikka joku paikkakunta, jossa kasvat siellä, niin sä käytännössä tuut ajattelemaan poliittisesti, hyvin oikeistolaisesti, hyvin vasemmistolaisesti, konservatiivisesti tai liberaalisti. Niin silloin mä olisin huolissaan. Millä ajatuksella sä oot seurannut tällaista polarisoitumista tai kuplautumista tässä mielessä? Kyllähän tässä digimaailmassa ja sosiaalisessa mediassa on tosi paljon just semmoisia aineksia, jotka johtaa näihin kupliin. Ja sitähän on yritetty purkaa sitten eri keinoilla myöskin, että miten saataisiin näitä ihmisiä niin kuin paremmin keskustelemaan keskenään. Että selvästi tässä on semmoisia piirteitä just, jotka johtaa helpommin sellaisiin blokkeihin, kun sitten välttämättä tämä meidän niin kuin jokapäiväinen elämä muuten. Että ainakin totta kai meillä on hirveän erilaisia yhteiskuntia sitten Euroopassakin, mutta suomalainen yhteiskuntahan on semmoinen ollut perinteisesti varsin niin kuin tasa-arvoinen yhteiskunta, missä hirveän monenlaiset ihmiset on voinut eri niin kuin harrastusten tai vapaa-ajan opiskeluiden työpaikan piirissä olla yhdessä ja nähdä niin kuin muunlaisia ja kuulla muunlaisia ajatuksia, mutta sitten toi somepuoli on semmoinen, joka helposti just blokkiuttaa ja se lisää niitä ristiriitoja ja sitä mustavalkoisuutta helposti siellä. Hypätäänpäs energia-aiheeseen. Me taittiin siihen jo viitata tuossa aiemmin, mutta onko EU:lla energiaunioni, pitäisikö semmoinen tulla, mitä se tarkoittaisi? No, Euroopan unionilla ei täysin ole tämmöistä energiaunionia, mutta se on kyllä semmoinen teema, mitä yritettiin edistää tuossa aikaisemmin ja on edistettykin nimenomaan ehkä näiden niin kuin fyysisestä näkökulmasta niin, että rakennettiin paljon siihen aikaan kaasuputkia ja nyt sitten erityisesti sähköverkkoja. Eli yritetään verkottaa Euroopan unionin maita tiiviimmin yhteen, että kukaan ei olisi jonkun yhden toimittajan varassa oman energiansa osalta, vaan että meillä olisi
fyysisesti yhteenrakennettu tämä Euroopan energiamarkkina. Että tässä on vieläkin on puutteita, mutta sitä on viime vuosina siihen on paljon investoinut, että rakennetaan keskinäisiä yhteyksiä EU-maiden välille ja myös Euroopan unionista ulos niin, että pystytään siirtämään energiaa tehokkaasti. Ja toki sitten meillä koko ajan yritetään myös kehittää tämmöistä eurooppalaista energiamarkkinaa entistä enemmän. Suomellahan sinänsä on hyvin pitkät perinteet jo pohjoismaisesta energiamarkkinasta, että mehän ollaan hyvin tiiviisti yhdessä Pohjoismaiden kanssa, ja tämä on semmoinen malli, mitä muualle Eurooppaan myös vähitellen viedään eteenpäin. Mutta kyllä enemmän ehkä se meidän energiamarkkina tällä hetkellä nyt näkyy sit siinä, että ne maat, jotka on hyvin riippuvaisia kaasusta, niin tekee tällä hetkellä näitä kaasun yhteisostoja, eli ostetaan yhdessä, kun sitä pitää ostaa Euroopan unionin ulkopuolelta. Tuossahan kävi alkuvaiheessa nimittäin niin, että silloin kun Venäjältä ei enää voitu ostaa kaasua, niin EU-maat rupesi kilpailemaan keskenään aika tavalla siitä, että kuka saa ostettua kaasua maailmalta ja mistään hintaan. Ja siitä tuli tämmöinen keskiöinen kilpailu, niin nyt on sen sijaan menty tämmöisiin yhteisostoihin enemmän. Toi pohjoismainen sähkömarkkina tarkoittaa siis sitä, että jos Ruotsissa vaikka voimalaitos alkaisi piiputtamaan eikä tulisi mitään energiaa, niin mun sähkölasku täällä studiolla vähän sen nousisi, eikö niin? No välillä voi käydä tietysti pörssisähkön osalta, sit kun se määräytyy pohjoismaisella tasolla, niin sillä tavalla, että nämä vaikuttaa, nämä paikalliset asiat, toki yksittäiset lyhyetkin, mutta kyllähän se enemmän on kyse sit ollut viime vuosina siitä, että onko saatavilla sitä energiaa riittävästi siihen kysyntään nähden, ja sehän on meillä viime vuodet ollut siitä lähtien, kun Venäjältä lopetettiin energiaostot, niin se on ollut Euroopalle semmoinen kuuma peruna, että kysyntä oli paljon isompaa kuin tarjonta, ja sehän teki tosi vaikean tuosta edellistalvesta, että ei ollut helppo korvata sitä isoa kaasumäärää millään muulla, ja se kaasu maksoi tavattoman paljon, ja se nosti sitten energiahintoja läpi Euroopan, ja Suomella toki oli ne omat ongelmansa myös sitten, vaikka meille ei kovin paljon tullut Venäjältä energiaa, meille tuli kaasua, kaikki kaasu käytännössä, no sitä ei ollut kuin 7-8% meidän energiasta, mutta oli se kuitenkin. 10% sähköstä tuli sieltä vakituisesti ja sitten kylminä aikoina isompikin osuus ja puuhaketta tuli se 10 miljoonaa kuutio sieltä. Ja kun nämä kaikki oli kerralla pelistä pois, niin kyllähän se näkyi myös Suomessa. Että nyt tilanne on parempi kyllä siltä osin, että meillä on toi uusi iso ydinvoimala käytössä ja on paljon tuulienergiaa. Mutta edelleenkin siirtoyhteyksiä myös Pohjoismaiden välillä kannattaa rakentaa lisää edelleenkin, että me saadaan paremmin sitten kulkemaan tämä sähkö. Niin käytännössä tässä tehdään sähkön osalta tai energian osalta se, mitä on tehty tavaroiden ja palveluiden osalta, eli mahdollisimman suuri, mahdollisimman yhtenäinen, helposti liikkuva sisämarkkina. Kyllä, tämmöistä yhteistä energiamarkkinaa kohti mennään ja tietenkin nyt kun me ollaan siirtymässä entistä enemmän kohti uusiutuvaa energiaa, niin siellä me tarvitaan myös tämmöistä niin kuin isoa pohjaa siihen, koska sitten aina jossain päin Eurooppaa esimerkiksi tuulee enemmän kuin toisaalla, että meidän pitää rakentaa tätä siirto- ja varastointikapasiteettia myös merkittävästi, että se on olennainen osa tätä aurinko- ja tuulisähköä. Ja tämän osaltahan nyt puhutaan hyvin paljon myös vetytaloudesta Euroopan unionissa ja Suomi on tässä ihan edelläkävijä kyllä, että meillä on nimittäin niin paljon nyt tätä puhdasta sähköä sitten tarjolla, että meidän kannattaa ruveta varastoimaan sitä vedyksi myöskin, mutta toki sille vedylle pitää sitten olla myös käyttöä, eli pitää olla semmoista teollisuutta, mikä voi sitä hyödyntää sitten. Kuinka paljon tässä energiaunionissa on kyse siitä, että halutaan saada se iso sisämarkkina, jotta ne hinnat laskee ihmisille käytännössä tai saa parempaa palvelua, parempaa tuotetta. Ja kuinka paljon tässä on kyse myöskin ulkopolitiikasta ja siitä, että me ollaan kriisin kestäviä, kuten nyt nähtiin vuosi sitten talvella, että tuli kriisi. Kyllä tässä on nämä molemmat tavoitteet erittäin tärkeitä, että me saataisiin tehokkuutta enemmän tähän meidän energiamarkkinaan aikaan sillä, että meillä olisi isompi kapasiteetti tässä käytössä yhteisellä sisämarkkinalla ja toki se, että me saataisiin enemmän omavaraisuutta. Että Euroopallehan on ollut tosi iso ongelma se, että yli puolet meidän energiasta on tuotu koko ajan ulkopuolelta ja nyt semmoisetkin maat, jotka ei ollut kovin halukkaita luopumaan fossiilisesta energiasta, öljystä ja kivihiilestä ja kaasusta kovin nopeasti, niin yrittää nyt kiivaasti investoida omaan vähäpäästöön energiaan. Eli kyllä tämä on vauhdittanut tätä vihreää siirtymää. Että tässähän tavoitteena on myös sit samaan aikaan koko ajan siirtyä näihin puhtaisiin energialähteisiin, luoda yhtenäistä isompaa energiamarkkinaa, lisätä tätä omavaraisuutta niin, että meillä voisi olla luottamus siihen, että kaikki saisi kohtuuhintaista puhdasta energiaa tulevaisuudessa. Ja Suomi on kyllä tässä ihan Euroopan edelläkävijä, että sillä ollaan hyvässä asemassa kyllä Suomessa, että meillä on perinteisesti huolehdittu kuitenkin siitä, että meillä on paljon energialähteitä, että me ei oltu yhden energialähteen varassa.
Puhutaan hieman ulkomaan kaupasta. Ja Kiinalle EU on merkittävin tai merkittävimpiä kauppakumppaneita. Missä määrin sun mielestä EU:n tulisi tehdä Kiinan kanssa kauppaa? Tämä on tämä kuuma kysymys, että yritetäänkö sieltä jotenkin vaikuttaa meihin, jäädäänkö me väärällä tavalla riippuvaiseksi. Toisaalta mitä isommat ja vapaammat kaupat meillä on, kauppasuhteet ulkomaille, niin sitä halvempia tuotteita, sitä parempia keskimäärin tuotteita meidän kuluttajat saa. Eli tässä on kaksi ristiriitaista ajatusta nyt sitten. Kiina on erittäin iso kauppakumppani Euroopan unionille. Että itse asiassa viime vuonnahan meidän tuonti kasvoi 30% Kiinasta Euroopan unioniin. Ja se on kyllä samalla sitten aiheuttanut sen, että meidän kauppataseen alijäämä on painunut ihan historialliseksi suhteessa Kiinaan, että meillä tuotiin sieltä noin 400 miljardilla enemmän tavaraa Eurooppaan kuin täältä vietiin Kiinaan. Eli siinä on tosi iso epäsuhta nyt näin päin myöskin. Kyllä Kiinan kanssa tullaan tekemään totta kai kauppaa, että me ollaan niin tiiviisti kytköksissä Kiinan talouteen monella tavalla. Ja pitkään ajateltiin, että kun me tehdään Kiinan kanssa tiiviisti kauppaa, me tiivistetään näitä taloussuhteita, niin se tulee edistämään myös sitten demokratiaa ja ihmisoikeuksia ja tämän tyyppisiä Euroopalle tärkeitä arvoja Kiinassa. Mutta mehän ollaan nyt nähty, että näin ei ole tapahtunut. Näin ei tapahtunut Venäjän kanssa, johon yritettiin pitää tiivistä taloussuhdetta, että saataisiin ne pidettyä niin kuin lähellä meitä ja lähentymään meidän arvoja. Ja näin ei ole tapahtunut Kiinan kanssa, vaan siellähän presidentti Xi on koko ajan vaan koventanut tätä omaa otettaan ja siellä vähemmistöjen oikeuksia poljetaan todella rankalla tavalla. Eurooppa tekee kauppaa Kiinan kanssa, mutta meidän täytyy huolehtia siitä, että me ei olla millään kriittisellä alueella riippuvaisia Kiinasta, eikä mistään yksittäisestä toimijasta. Eli tässä Euroopan unionin pitää tehdä nyt paljon teollisuuspolitiikassaan töitä, että pitää lisätä omaa kapasiteettia toimia näissä kriittisissä raaka-aineissa ja tuotteissa ja pitää myös laajentaa näitä hankintalähteitä. Tulee mieleen vähän se, mitä puhuttiin tästä lääketuotannosta myöskin. Että joo, meillä on nyt semmoiset tietyt sektorit, mitä on tässä lainsäädännöissäkin listattu. Et nyt parhaillaan tehdään kriittisistä lääkkeistä tämmöistä luetteloa, että miten niiden osalta Euroopan unionin pitäisi pystyä jatkossa toimimaan. Meillä hiljattain EU-parlamentti äänesti kriittisten raaka-aineiden asetuksessa, mistä puhutaan nimenomaan näistä kriittisistä mineraaleista, mitä me tarvitaan sekä vihreäseen siirtymään että digitalisaatioon, eli näistä arvokkaista metalleista. Niissä on tavoitteena, että Eurooppa pystyisi kasvattamaan oman osuutensa, mikä Euroopassa louhitaan, niin 10%. Nythän meillä louhitaan ihan muutama prosentti näistä arvokkaista metalleista Euroopassa. Tavoite on nostaa 10%. Se ei kuulosta kovin isolta, mutta se on ihan hurjan iso kasvu, koska me tiedetään, että meillä tulee kasvamaan todella monien metallien kysyntä monin kymmenkertaiseksi tässä vuoteen 2030 mennessä ihan autojen sähköistymisestä johtuen. Esimerkiksi akkuteollisuus tarvitsee uusia raaka-aineita. Meillä on tavoite, että pystyttäisiin jalostamaan myöskin näistä raaka-aineista vähintään 40%, ja että me pystyttäisiin saamaan kierrätyksen kautta enemmän käyttöön. Että me ei aina tarvitsisi mennä neitseellisiä raaka-aineita kaivamaan, vaan että pystyttäisiin enemmän kierrättämään myös näitä metalleja. Että nämä on tärkeitä tavoitteita meille. Ja lisäksi EU:ssa tuli voimaan hiljattain lainsäädäntö puolijohteista, eli näistä mikrosiruista. Niissä on tavoite myös, että Euroopan unioni pystyisi nostamaan oman osuutensa 20%, että nyt meillä tuotetaan 10%. Euroopan unionista. Nämä on nostettu semmoisiksi ensimmäisiksi niin kuin kriittisiksi aiheeksi. Kriittiset raaka-aineet, puolijohteet ja lääkkeet. Että näistä tällä hetkellä keskustellaan. Sitten muutama viikko sitten komissio listasi myös tämmöiset kriittiset teknologiat, joiden osalta nyt ryhdytään tekemään jäsenmaiden kanssa riskiarviointia, että miten me pärjätään näissä. Siinä nimenomaan tämä ensimmäinen on juuri nämä kehittyneet puolijohteet, että miten Eurooppa pärjää näissä, miten pystytään tuottamaan. Sitten on tekoäly, kvanttilaskenta ja neljäntenä sitten bioteknologia kaiken kaikkiaan. Eli neljä tämmöistä kriittistä teknologian alaa, niissä halutaan arvioida Euroopan unionin omaa kykyä toimia. Että kyllä tämä geotaloudellinen kilpailu, niin se menee nyt aika lailla tähän teknologioiden ytimeen, että kuka maailmassa tulee jatkossa pärjäämään teollisuudessa ja kilpailussa, että kuinka se pystyy näitä kriittisiä teknologioita hallitsemaan. Tässä eletään mielenkiintoisia aikoja siinä mielessä, että meillä on tuolla, ihan jos miettii vaikka pörssikursseikin, meillä on tuolla sotaa käynnissä, periaatteessa kaksi, aika lähellä. Ja se väkisin vetää sitten talouskursseja alaspäin. Samaan aikaan meillä on hirveätä teknologista kehitystä tuon tekoälyn kanssa. Ja jos katsoo noita pörssikurssejakin, niin on jo aika mahdotonta ennustaa, että
mikä voima tässä muuttuu suuremmaksi? Että kuinka suuri se tekoälyn vaikutus on meidän talouteen ja hyvinvointiin? Aika vaikea pähkinä. Kertoo vaan siitä, kuinka isosta asiasta on kyse. Joo, siitä on tosi erilaisia arvioita. Ollaan tietysti jokainen voitukin niitä katsoa, että mitä nyt arvioidaan, että kuinka nopeasti just tekoäly korvaa, minkälaisia työtehtäviä, mitä se pystyy tekemään. Mutta kyllähän tämä laskentateho on tietysti kasvanut tässä ihan viimeisen muutaman vuoden aikana ihan hurjasti. Että sillä tavalla se tekoälyn vaikutus on ruvennut olemaan yhä suurempi, mutta varmaan karkeasti voi just arvioida, että noin puolet työtehtävistä on sellaisia, että tekoäly pystyy ne korvaamaan ja noin puolet sitten ei. Ja aika monella tavalla tekoäly sitten tuo semmoista uutta osaamistarvetta myöskin, eli tarvitaan uudenlaista osaamista. Tekoälyhän on myöskin nyt sitten semmoinen teema, mihin ensimmäisenä maailmassa Euroopan unioni on tuomassa säännöt myöskin siihen, että miten tekoälyä käytetään. Ja ne on nyt viimeisteltävänä, eli näissä niin sanotuissa trilogineuvotteluissa me Euroopan parlamentti kesällä äänesti näistä omat neuvottelukantansa, ja siinähän on jaettu tekoälyn käyttö nyt niin kuin riskiperusteisesti. Et suurin osa tekoälyn käytöstä arvioidaan, että se on matalariskistä toimintaa ja ihan ok, että siinä ei ole mitään ihmeempää. Mutta sitten kun mennään korkeariskisempään toimintaan, eli siihen, että tekoäly rupeaa valitsemaan ihmiset töihin, että ketkä saa työpaikan, tekoäly valitsee opiskelijat opintoihin, tekoäly päättää, ketkä saa pankkilainaa, niin nämä katsotaan, että nämä on korkeariskisiä kohteita. Eli näissä pitää sitten olla enemmän sitä ihmisten valvontaa, ja nämä järjestelmät pitää ulkopuolisesti myös auditoida, että nämä on asianmukaiset. Mutta nämä on sitten semmoisia kriittisiä alueita, koska tekoälyn ajatushan on kuitenkin se, että se jatkuvasti oppii itse ja se tekee itse näitä päätöksiä. Että kyse ei ole automatisoidusta päätöksenteosta pelkästään, mitä tällä hetkellä tehdään vaikka joidenkin veroehdotusten osalta ja näin, että se on automatisoitu järjestelmä, vaan tekoäly on semmoinen, joka itse sitten kehittää sitä omaa toimintaansa. Ja toki lähtökohta sitten varmasti on se, että monet semmoiset meidän tämän elämän tämmöiset erilaiset ennakkoluulot, stereotypiat, tämän tyyppiset, niin ei se tekoäly suhtaudu niihin mitenkään demokraattisemmin tähän tilanteeseen tai tasa-arvoisemmin, vaan nehän helposti ne vääristymät on siellä jo lähtökohdissa ja ne vaan kertautuu. Eli tietyt ihmisryhmät voi joutua hyvinkin syrjityksi tämmöisissä tilanteissa esimerkiksi, ja sen takia nämä on korkeariskistä toimintaa, joka vaatii sitten enemmän tarkkailua, ja tietty ryhmä Euroopassa katsottaisiin kokonaan, että kielletään, eli tekoälyä ei saisi käyttää tämmöiseen reaaliaikaiseen ihmisten pisteytykseen ja tunnistukseen, tämmöiseen, mitä Kiinassa tällä hetkellä tehdään koko ajan, eli julkisella paikalla ihmisiä koko ajan arvioidaan tekoälyn perusteella ja heitä niin kuin pisteytetään ja arvioidaan sen pohjalta, se vaikuttaa heidän koko elämänsä mahdollisuuksiin. Social credit score. Joo, tämä kiellettäisiin Euroopassa kokonaan. Semmoinen, mikä meillä on sitten kiistanalainen, siinä oli Euroopan parlamentissa. Muuton meillä ei oikeastaan kovin paljon ollut kiistaa, oli se, että missä määrin julkisilla paikoilla saisi käyttää reaaliaikaista kasvojen tunnistusta. Ja tässähän komission se oma pohjaehdotus oli, että semmoisessa tilanteessa, kun epäillään jotain vakavaa rikosta tai halutaan estää joku vakava rikos, niin tämmöisessä tilanteessa voitaisiin käyttää. Ja Euroopan parlamentissa itsekin tuin tätä kantaa ja meidän puolue tuki, mutta me jäätiin pikkasen siinä vähemmistöön siinä äänestyksessä. Eli me katsottiin, että jos on joku tosi vakava rikos kyseessä, mistä halutaan ottaa kiinni rikoksesta epäiltyä tai halutaan estää joku vaikka terroristihyökkäys, että tämmöisillä tilanteissa voisi oikeuden päätöksellä, että siitä tehtäisiin ulkopuolinen päätös, rajatulla alueella rajatun ajan saisi käyttää reaaliaikaista kasvojen tunnistusta, mutta ymmärrän sitten niitäkin edustajia, jotka ei halunnut tätä ollenkaan, koska he olivat huolissaan sit siitä, että kaikki hallitukset ei Euroopan unionissa välttämättä toimisi ihan tämän mukaan, vaan on pelkoja siitä, että sitä ruvettaisiin käyttää hyvinkin laajasti sitten ihmisten valvontaan. Et se on semmoinen kiistoja herättävä aihe nyt edelleen. Kyllä, hyvin tärkeä aihe. Noissa monesti tulee argumenttina juurikin tämä, että se mihin tämä laki on tarkoitettu, nähdään vielä, että tämä olisi niin kuin ok, mutta ollaan peloissaan siitä, mitä tulee tapahtumaan myöhemmin, että onko helpompi sitten laajentaa lakia johonkin semmoiseen, mihin tämä alkuperäiset lainsäätäjät eivät tarkoittaneet. Kova aihe internetissä jatkuvasti törmään keskusteluihin tästä aiheesta. Joo, mutta kyllä mä luulen, että sitten taas, jos on semmoinen todella, että pystyttäisiin estämään joku vakava terrori-isku sillä tavalla, että käytettäisiin sitä kasvojen tunnistusta, niin kyllä uskon, että se sitten kritiikki olisi aika kovaa, jos ei semmoista saisi siinä tilanteessa käyttää, jos olisi teknologia siihen olemassa. No, menee tosi vaikeaksi kysymyksiksi sen takia, että niissä katsotaan niin pitkällä tähtäimellä. Ja mä oon itse pohtinut tätä niin, että lopulta, kun puhutaan niin pitkän tähtäimen asioista, että just sananvapaus, yksityisyys, minkä verran voi rajoittaa
vaikkapa jompaa kumpaa niistä, niin siellä voi tulla sellaisia tilanteita, jossa lyhyellä tähtäimellä tulee ihan älyttömän kova paine yhteiskunnalta rajoittaa jompaa kumpaa, tai vaikkapa just tämä, että käytettäisiin tekoälyä estämään jotain tosi karsata, sanotaan vaikka tosi iso 9/11-tasoinen terrori-isku. Se paine voi olla ihan valtava, ja ihmiset voi sen takia tehdä, ja näin yleensä varmaan käykin, että tehdään tämmöisiä lakkeja. Mä oon todennut niin, että jos on ihan tosi tarkkaan mietityt arvot siellä taustalla, niin siellä tehdään se todellinen valinta. Eli osa ihmisistä tekee sen arvovalinnan, että en tule antamaan vapauttani ikinä ostaakseni turvallisuutta. Ja silloin se arvovalinta on tehty ja se terrori-isku pitää silloin kestää. Se on se karu juttu. Ja osa meistä taas tekee sen valinnan, että voin ton verran enemmän tai tämän verran enemmän antaa sitä vapauttani, jotta saan estettyä näin ja näin ison terrori-iskun vaikka sitten. Eli tämä on arvokysymys. Joo, nämä on oikeastaan nämä kaikki meidän politiikan päätöksenteko on arvokysymyksiä ja sen takia meidät on valittu tietenkin demokraattisesti päättäjät edustamaan niitä arvoja ja me käydään näissä keskusteluja ja enemmistön kanta voittaa sitten näissä. Eli se, minkä demokratiassa aina pitää saada enemmistö siihen päätöksen taakse ja me neuvotellaan ja keskustellaan näistä ja sitten haetaan se enemmistö, että mitä mieltä enemmistö on ja sen mukaan sitten mennään. Mutta tämä teknologiapuoli, mä itse olen kokenut kyllä päättäjänä, että tämä on mun mielestä kaikkein vaikein sektori tehdä päätöksiä, että koska tämä digitaalinen maailma etenee hurjan nopeasti ja tämä tekoäly erityisesti on vielä muuttanut tätä entistä nopeammaksi. Ja meidän pitäisi samaan aikaan mun mielestä pystyä kannustamaan uusiin ideoihin ja innovaatioihin, mutta samalla meidän pitäisi tunnistaa niitä mahdollisia riskejä, mitä siellä on. Ja monta vuotta etukäteen, ja nythän me ei tiedetä välttämättä, mihin tekoäly tulee johtamaan seuraavien muutamien vuosien aikana. Kun komissio silloin 2 vuotta sitten teki tämän tekoälyesityksensä, niin siinä aikanahan tämä tekoäly kehittyi jo niin paljon, että se oli oikeastaan vanhentunut se esitys sitten ennen kuin käydään näitä lopullisia neuvotteluja, ja sitä on pitänyt tavallaan päivittää tässä nyt sitten koko ajan. Ja näin tässä helposti, että nämä meidän lainsäädäntöprosessit on niin todella hitaita, ja että teknologian kehitys on niin nopea, ja tämän pitäisi olla kuitenkin aikaa kestävää tämän lainsäädännön, mitä tehdään. Pitäisi olla hyvin teknologianeutraalia, koska voi tulla uuden tyyppisiä teknologioita, mitä me ei nyt tunnisteta, että se pätisi myös niihin. Muutama vuosi sitten oli paljon keskustelua blockchainista, lohkoketjuista. Mä olin myös näissä lainsäädännössä mukana, niin esimerkiksi meidän nykyinen lainsäädäntö ei ole sillä kovin teknologianeutraalia, että se tunnistaisi tätä lohkoketjun tyyppistä toimintaprosessia. Mielenkiintoista. Tulee mieleen tästä, olin Nordic Business Forumissa ja siellä futuristi Amy Webb näytti meille vähän, että miten tekoäly on rakennettu, GPT:t ja nämä chattibotit. Ja siis se laittoi tämmöisiä hakusanoja, että CEO of a medical company, laittoi vaikka kuinka paljon, pikkasen muutti niitä hakusanoja ja sieltä tuli aina semmoinen valkoihoinen, ehkä 30-60-vuotias mies. Eli sen ei ollut melkein mitenkään mahdollista vaihtamalla, että paikkakuntaa, osavaltiota tai mitä tahansa määritelmiä, niin se ei saanut lääkeyhtiön CEOsta maalattua kuvaa naiseksi. Se oli aina mies. Ja sitten se kirjoitti sinne, että oliko se CEO of a tampon factory tai joku tämmöinen, että mikä on tamponi tekoälyn mielestä, niin sinne tuli joku ihan eri laite, joku tämän counterin kokoinen niin kuin juttu. Se selitti meille, että tämä chatbotti on rakennettu niin, että sä näytät tuolla jossakin halvan työvoiman maassa oleville ihmisille, tosi iso joukko ihmisiä tekemässä. Sä näytät niillä vaikka 5 kuvaa ja sanot vaikka, että mikä näistä on kyynärpää ja mikä näistä on polvi. Ja niille on näytetty sit siellä, että mikä on vaikkapa tamponi tai mikä on vaikkapa vessapaperirulla. Ja ne ei osaa sitten, ne paikalliset välttämättä valita sitä, että mikä on oikein. Ne on vastanneet väärin, ja sen takia se antaa välillä hassuja kuvia, se tekoäly. Eli tällä tavalla sieltä ihan ruohonjuuritasolta me ihmiset vaikutetaan siihen, minkälainen siitä tekoälystä rakennetaan. Kyllä, totta kai se, joo, ja se joutuu käyttämään sitä dataa, mitä sillä on käytössään, niin tietysti siihen niin kuin päätöksenteon pohjaksi. Ja sen takia nyt erityisen tärkeä teema mun mielestä on myös meille suomalaisille,
jossa naiset on osallistunut todella tasa-arvoisesti työelämään jo vuosikymmenet, että me saataisiin myös naisia enemmän ICT-aloille, et koska ICT-aloilla koko ajan tämä työvoimatarve tulee merkittävästi kasvamaan, ja meillähän on hirveän segregoituneet nämä työmarkkinat. Se on koko Eurooppaa koskeva asia, että pitäisi saada enemmän innostettua naisia näille aloille, mutta mä itse ajattelen myös, että se vaikuttaa erittäin paljon sitten myös tähän ikään kuin tietoon, mitä on käytettävissä tähän dataan, että ketkä sitä on tekemässä, että pitäisi olla mahdollisimman monipuolinen monista taustoista tulevia ihmisiä siinä. Ja toki sitten naisten osalta onhan sillä vaikutuksia naisten työuraan ja palkkatasoon merkittävästi ja työmarkkina-asemaan tulevaisuudessa, että jos naiset jää isosti pois täältä todella suuresti kasvavalta sektorilta, että ICT-alahan on Euroopassa se isoimmin kasvava sektori. Tähän liittyen mä kysyin Nordic Business Forumissa myös Mikko Hyppöseltä, että onko tekoäly lännen supervoima? Ja vastaus oli, että on, mutta sen ei tarvisi olla niin, tai se olisi voinut mennä toisella tavalla. Ja jossain vaiheessa tullaan saavuttamaan tämmöinen teknologinen hyppy siinä, että joku saa haltuunsa sen superteknologian, eli se tekoäly oikeasti kehittyy seuraavalle levelille. Siinä vaiheessa se, joka tämän tekee, sillä on kaikki valta. Se pystyy sen avulla voittaa kaikki sodat, saada kaikki parhaat tuotteet kehitettyä, parhaat lääkkeet kehitettyä. Ja niiden muiden maiden, autoritääristen maiden, on pakko joko varastaa tai sabotoida tämä teknologia. Millaisia ajatuksia herättää tämmöinen visio? No juuri tästä syystä myös Euroopassa on listattu nämä kriittiset teknologiat, joiden osalta tehdään nyt parhaillaan riskiarviointia jäsenmaiden kanssa, ja tekoäly on yksi näistä tärkeistä kriittisistä teknologioista yhdessä sitten tämän kvanttilaskennan kanssa, mitä tarvitaan tietysti merkittävästi siihen. Nyt ollaan oltu hyvin tämmöisissä diipeissä vesissä. Mitä sä sanoisit nyt motivointina, kun eurovaalit lähestyy, niin tavalliselle jyväskyläläiselle tai suomalaiselle, koko Suomessa voi äänestää sua eurovaaleissa. Mitä sä sanoisit, miksi tavallisen suomalaisen tulisi käydä laittamassa vaaliuurnaan ylipäänsä tiketti ja sitten vielä se sun ääni? Kyllä Euroopan unionissa päätetään todella iso osa suomalaisia koskettavista asioista, että noin puolethan Suomen lainsäädännöstä on semmoista, mikä on päätetty EU-tasolla. Ja sen takia on tärkeää, että meillä on myös siellä aktiivisia, osaavia edustajia Suomesta. Että ensi kesänä Suomesta tullaan valitsemaan 15 edustajaa Euroopan unionin Euroopan parlamenttiin. Ja ei se kyllä ole samantekevää, että ketä siellä on. Että se ei ole, se ei niin kuin riitä politiikassa, että on mielipiteitä, vaan pitää olla kykyä myös viedä niitä asioita eteenpäin ja saada enemmistö niiden ajatusten taakse. Eli se on tosi paljon myös semmoista niin kuin yhteistyökykyä, neuvottelua, kykyä tietysti ymmärtää ja ilmaista asioita. Ja on tärkeä kausi tulossa Euroopan unionissa, että meillä on varsin isoja haasteita turvallisuuden näkökulmasta, talouden näkökulmasta, ja ei voi edes sanoa, että demokratia olisi jotenkin, ja demokraattiset arvot, itsestäänselvyys, niitä joudutaan puolustamaan paitsi tällä hetkellä maailmassa erittäin paljon, niin kyllä myös Euroopan unionin sisällä. Ja mä edistän kyllä näitä asioita, vahvaa taloutta, vahvaa turvallisuutta, innovaatiomyönteisyyttä ja demokratian perusarvojen turvaamista. Loistavaa. Haluatko lähettää joitakin terveisiä jollekin ihmiselle, joka on sun työssä siellä europarlamentissa ollut todella suuri apu, todella suuri tuki sulle? No totta kai mun oma toimistotiimi on niin kuin super tärkeä tuki mulle ja mun avustajat Euroopan parlamentissa, mutta kyllä sitten mulle se niin kuin tärkeä tuki on myöskin Suomen kansalaiset, että mähän edustan kaikkia suomalaisia, eli me Euroopan parlamentin jäsenet ei edusteta Suomen hallitusta tai eduskuntaa, vaan me edustetaan nimenomaan kansalaisia suoraan. Ja mulle kyllä tärkeässä roolissa on just se suomalaisten ihmisten erilaiset palautteet ja kyselyt ja kannustukset, että mielellään niin kuin otan vastaan just palautetta ja kysymyksiä. Ja mulle on ihan tärkeimpiä tilaisuuksia juuri ne, että kun mä käyn puhumassa ihmisille erilaisista ajankohtaisista asioista ja tulee kysymyksiä ja kommentteja ja ehdotuksia, niin se on mulle kuitenkin se mun työn semmoinen, ja sitä on tärkeä asia melkein. Katsojat, kuulitte sen siinä. Osallistukaa, älkää jääkö pois tästä tekoälyn kehityksestä, älkää jääkö pois näistä keskusteluista, yhteisistä asioista. Seuratkaa Hennaa, hennavirkkunen.fi. Instasta löydyt, Fasesta löydyt. Onko TikTok-tili?
Ei, se on mulle periaatteellinen asia. Että kyllähän mulle on, monet on just sanonut, että ei kukaan alle 30 käytä muuta kuin TikTokia, mutta TikTokiin liittyy paljon turvallisuuteen, yksityiseen dataan liittyviä ongelmia ja mä en aio käyttää TikTokia. Mut sä tulet olemaan YouTubessa tämän jakson myötä, Spotifyssa tämän jakson myötä. Tämä keskustelu menee sinne. Eli kuunnelkaahan sieltä ja jakakaa eteenpäin jaksoa ja seuratkaa Kalliomäki-podcastia ja Henna Virkkusta. Kiitos Henna keskustelusta. Eiköhän lähdetä jakamaan jaksoa eteenpäin sitten heti kun julkaistaan. Tehdään näin. Kiitos. Kiitos.